Ja sitten seuraavaan keskusteluaiheeseen. Mika Häkkinen kuuluu sarjaan Nuoret nousevat kyvyt moottoriradoillamme. Suomen mestari, Pohjoismaiden mestari ja avoimen Ruotsin mestaruuden voittanut kuljettaja. Mika on lähdössä viikonvaihteessa Englantiin kilpailemaan ja istuu tänään tässä ja nyt vieressä kertomassa, miltä tämä ajaminen tuntuu. Mikä on tämä luokka itse asiassa, jossa kilpailet? Siis se on Formula 4, mutta mitä se käytännössä tarkoittaa? No se on käytännössä, siinä on 1600 kuutioinen Formula 4 moottori, eli se on Kentin kone ja huippunopeus on noin 230 parhaimmillaan ja 0-100 on noin 5 sekuntia. Se on aikamoinen peli sitten kuitenkin. No on tavallaan, on se aika nopea kuin joo. Tähän täytyy väliin kysyä, paljon sulla on ikää, onko sulla ajokorttia? On mulla, mä oon juuri täytin 19 vuotta. Niin. Ja olet aloittanut aikoinaan noissa pikkuformulaissa eli K-Kart. Joo, no on kartinkin ja ajoin 10 vuotta mikroautoa ja viisi kertaa voitin Suomen mestaruuden, että se meni ihan hienosti. Ja tämä on nyt sitten seuraava aste. Minkälainen kilpailu tässä mainitussa ryhmässä noin tällä hetkellä on? Sinähän ajatko Euroopan mestaruussarjaa siinä vai? Minä ajoin juuri pari Euroopan mestaruussarjaa ja toinen meni keskeytykseen ja toisen minä voitin. Että mulla oli tarkoitus, että mä ajoin ne kaikki EM-sarjat, mutta mulla ei ollut mahdollisuutta, koska mulla oli Pohjoismaiden mestaruus siinä samaan aikaan. Menossa? Kyllä joo. Eli nyt noin, jos ajatellaan vähän näitä autoluokkia, niin olet kulkemassa vähän samoja jalanjälkiä, joita aikoinaan Keke Rosberg, joka tässä istui samalla sohvalla joku aika sitten, niin aikoinaan lähti liikkeelle näistä mikroista. Ja samaahan on tehnyt J.J. Lehto, Järvi Lehto, vai kuinka? Kyllä. Minä olen ajanut Jyrkin kanssa ajanut mikroa samaan aikaan, ajoin noin pari vuotta samaan aikaan. Niin eihän teillä kovin paljon ikäeroa ole? Ei, me ollut kuin pari vuotta muistakseni ikäeroa. No montako vuotta nyt pitää sitten ajaa hyvin ja huoletellusti näissä luokissa ennen kuin voi ajaa sitten pykälää suuremmassa? No tarkoituksena se olisi hienoa, että kun pystyisi olla yhden vuoden joka sarjassa, että nousisi koko ajan ylöspäin, että pärjäisi ja olisi mahdollisuus voittaa kaikki kilpailut, niin se olisi mahtavinta juuri. Montako starttia sinulle tälle vuodelle tulee tämän ohjelman mukaisesti? Tälle vuodelle mulla oli noin 15 starttia on ollut tänä kesänä. Onko se riittävästi vai voisiko olla enemmän? No onhan mulla takana mikroista, mulla on erittäin paljon, että ne pyörii ihan sadoissa pyörii ne lähdet. Niitä on erittäin paljon. Eikö niillä mikroillakin tänä päivänä, sitähän usein ajatellaan, että se on sitä pikkupoikien leikkiä ja muun muassa oma poikani on semmoisia autoja joskus kokeillut, mutta niissähän parhaimmillaan niin ensinnäkin vauhti on melkein isoista luokkaa ja siellähän myöskin ajavat ihan aikuiset näissä kisoissa. Kyllä, tämä mitä mä nyt tulin näihin Formula 4, niin se oli suorastaan pudotus alempaan luokkaan, että mä ajoin Formula 135 ja Euroopassa ajoin kilpaa noin pari vuotta ja nehän on tavallaan paljon nopeampia ja tehokkaampia kuin Formula 4. Ainoa mikä suurin ero siinä on painoero on suuri. Mikä on sitten se luokka, johon seuraavaksi tähtäät ja mitä se käytännössä, minkälaisen sponsorin tai sponsoriryhmän tarvitsisit, jotta sinne pääsisit? No ensi vuodesta se on vaikea sanoa, se riippuu ihan sponsoreista, mitä sponsorit määrää, mihin mennään. Että niitä on niin monta mahdollisuutta, että Jyrki Järvelle tuohon ajaa Formula 2000 luokassa ja niitä on monta mahdollisuutta. Nyt on tulossa uusi Opel Lotus-luokka ja sitä ei tiedä vielä. Oletko ajanut rallia? En ole kerennyt ajaa vielä rallia. Olen vasta 19-vuotias, niin ei ole. Niin, sitten siinä tarvitaan se ajokortti, kun ajetaan vaikka suljetuilla osuuksilla, niin kuitenkin virallisilla teillä siinä mukana. Kiinnostaisiko se sinua tässä kaiken muun ohessa? Kyllä, se olisi ihan mielenkiintoista kokeilla joskus, että jos vaikka rallikin sopisi. Jos mennään vielä tähän itse tällaiseen formula-kisaan, katsotko itse muun muassa televisiosta? Pääsetkö näkemään näitä oikein varsinaisia Formula 1-siä? No totta kai minä katsoin, kun mulla on mahdollisuus vaan katsoa, mutta loppujen lopuksi oli niin vähän kotona, että on mahdollisuus katsoa, niin reissaa niin paljon. Mitä muuta harrastat urheilun, tämän autourheilun lisäksi? No kesällä mulla ei oikeastaan jää mitään muuta aikaa, että mitä nyt lenkkeillä käy välillä ja tollaista. Talvella sitten taas laskettelua ja tommoista kuntoilua. Autourheilu tänä päivänä? Huipulla, niin kuin mikä tahansa laji, niin se vaatii hyvän peruskunnan. Se on ainoastaan sitä autoreilua silloin. Millä tavalla hankit voimaa käsiin ja muihin lisää? Sitähän ratin puristamista, tuommoinen iso monituntinen formulakisa, niin
sinun mies aika naatti joskus. Kyllä, siinä pitää, mä pidän silleen, että mä nostelen punttia noin, joka toinen päivä pitää punttia nostaa ja käydä lenkillä. Ja pitää sormenvoima pitää olla erittäin kovat, koska pitää puristaa 200 tuntinopeus rattia, niin siinä tarvii olla aika kovat sormilihakset. Niin se ei ole ihan tuossa kaupunkia, jossa pyörittämistä yhdellä sarmalla. Ei ole, kun ei ole mitään tehostamia eikä mitään. Niin, näissä autoissa yleensäkään tuo jousituspuoli, niin se on tehty sen auton kuljettamiseksi eikä kuljettajan selän mukaan. Kyllä, kyllä, se on mahdollisimman jäykkä. Onko sinulle tullut vastaan toistaiseksi sellaisia tilanteita, jotka olisivat jossain vaiheessa lyöneet sinun ajohalusi lukkoon? No, juuri tuolla Hollannissa, missä oltiin, tuolla Zandvoortissa, niin siellä oli juuri lähellä, että kun tultiin suoran alkuun ja oli sadekeli, mulla oli noin 160-150 vauhtia ja mulla takapää lähti alta, koska siinä oli kumia niin paljon radalla ja se liukui siitä kaiteeseen, niin siinä välillä tuli mieleen, että nyt voisi välillä miettiä. Kolistelee vähän sen. Joo, mutta ei se nyt niin paha sitten loppujen lopuksi ollut. Niin ja se kuuluu toisaalta pelin henkeen, että niihinkin tilanteisiin täytyy osata varautua. Siinä on ilmeisesti ihan samat säännöt kuin missä tahansa liikenteessä liikkumisessa, että yllättävään tilanteeseen yrittää vaan rauhallisesti löytää jonkun läven sieltä. Kyllä, kyllä. Ja sitten meillä on vielä ensinnäkin kiitämme sinua Mika ja oikein paljon lykkyä tyköä siinä kuuluisessa ajohaalarissa nyt sitten. Sinähän sen Harri Toisaalta olet perinnä. Kyllä, Harri Toisaalta on perinnä haalarit, joo. Ja sillä ajat menestyksellä viikonvaihteessa ja sitten Eija. Tässä me jatkamme vielä hetken katsomalla, mitä kotimaassa ja ulkomailla tänä päivänä on ollut.